Tervehdys, minä olen Hermano Toni ja pelaillaan Planet Crafteria ainakin yhden jakson verran. Tämä ilmestyi just tohon Steamiin, Early Access-peli, ja tästä oli saatavilla tämä ilmainen demo, joten kokeillaan. Tuolla näkyikin, että mä oon jo vähän tutustunut tähän peliin, että miten kontrollit toimii ja suunnilleen, että mikä on idea. Eli hetkinen, toi. Oho, niin joo, tää hyppää suoraan tähän tilanteeseen. Ei tässä ole mitään alkudemoa. Vaikka siinä trailerilla vähän niin kuin oli alkudemo, mutta nyt se vaan heitti mut suoraan peliin. Eli tää peli on ihan kuin se, mitä mä en ole myöskään koskaan pelannut, se Subnautica. Joo, mutta avaruudessa. Ja pointtina on ilmeisesti terraformata tää planeetta. Ja kuten näkyy, niin tää peli on todella hiomaton, voisi sanoa. Siis tähän on niinkun, no jos katsotaan, niin ihan nätti maisema. Mut kaikki resurssit on tällainen niinkun ympäri täällä ripoteltuna. Tai jotenkin niinkun, tää peli on enemmänkin tämmönen, voisi sanoa, että proof of concept. Ehkä. Joo, tehdään sitä reppu. Saadaan enemmän tavaraa. Mut siis vähän niinku siinä vaiheessa, että nytten niinku porukalla on henkinen ja jonkinmoinen pelin luuranko käsillä. Mut. Mitä sen pitäisi tehdä? Microchip construction. Juu, tää pitäisi saada aikana. Silikoonia ja magneesiumia. Mitäs täällä on? Avaruusruokaa, vettä. Joo, joku kasvi. Ironia, sitä nyt tarvitaan varmaan kaikkialla. Hetkinen, magneesiumia. Sanoinko mä magneesiumia ja silikoonia? Ehkä. Onks toi? Joo, silikon. Osa näistä klönteistä kyllä näyttää niin kuin ihan samalta. Mitä on sitä? Noi vaikka mukaan ja mennään takaisin. Niin tuolla alakulmassa muuten pyörii sitten koko ajan toi juurikin happimittari, healthimittari ja vesimittari. Noi. Nyt meillä on rakennusmikrosipi. Eli voidaan tehdä rakennuksia. Ja me voidaan heti rakentaa living compartmentti. Pitäisikö sille tehdä foundation gridi? Vai onko tää hyvä paikka rakentaa? Oh, tosta. Tää on vähän hassu tää. Laitetaan siihen vaan. Tää rakentelu on vähän tämmöstä hassua, kun voi rakentaa ihan vaan ilmaa. Ei mitään niinku jokseenkin kömpelöä. Siinä on jo rakennusmoduuli. Mutta kun sit pitäisi saada vielä ovi rakennettua erikseen siihen. Toi näyttää. Ai, se on silikooni. Toi on ironia. Toi on varmaan silikoon. Iron. Silikoon. Okei. Okay. Mä luulen, että tätä peliä mä en ihan ainakaan hirveästi YouTubeen laita. Tuntuu vähän siltä, koska tää on suhteellisen tylsä peli siihen. Ja tääkin on hyvä muuten, että tonne kun menee, niin täällä on maagisesti happea kuitenkin heti. Ei tarvitse rakentaa mitään koneita. Ja ovi on auki, mutta happi pysyy. Niin sama juttu tossa. Sielläkin on ovi auki, mutta happi pysyy siellä jotenkin. Mitäs? Craft Station 2.
laitetaan semmonen tohon. Sillä saa jotain parempia tehtyä. Mut mitäs me tarvitaan oikeesti? Lisää happikapasiteettia, eli kobolttia pitää etsiä. No koboltti on ainakin helppoa, se on toi ton näköinen. Ääni ja tuolla on... Mun pään takana on noin tavoitteekki. Ei mitään... Oho. Niin, tehdään toi happisäiliö. Ja kuipataan se. Eipä niissä mitään kummallista ole, että rakennan noin pora... tuulivoimala ja craft screenit. Melkein voisin laittaa itteni tonne. Joo. Pitkästä aikaa, sanonko aivan videon alussa, pitkästä aikaa aamupeli, niin ääni on vähän tämmönen. tämmönen kuin se on. Mä en tiedä, siitä on aika pitkä aika, kun on viimeksi aamulla lähtenyt pelailemaan suoraan. Titaania. Ironia tarvii aina. Jaani, warning low power. Eli vasella jo virtaa. Mitä mun piti rakentaa siis? Niin joo, drill, se on yksi. Nääkin on tämmösiä, että... Plop. Ja toi alkaa... Sori, ei ala vielä. Laitetaan turbiini ensin. Noni, power restored. Eli nyt toi alkaa terraformaan. Tuolla oikeassa yläkulmassa alkoi nousee toi terraformation index. Se jääkö mun pään taakse. Ja tuossa näkyy tavoitteena, että koko pelin tavoite on, että reach blue sky, joka on 175 000 transformation indexiin. Lisää ironia ja kobolttia ja magnesiumia, mutta erityisesti joo. Erityisesti ironia. Okei, otetaan noin. Silikon. Ei, kun sekin on silikon. Silikon. Silikonia ja ironia ei kyllä tunnista toisistaan. Olisiko tuolla? Jep. Iron. Silikon. Okei, tuossa silikonissa on ilmeisesti tommonen... Se on vähän tommonen erilainen, mutta kaukaa katsottuna, niin toi on silikon. Niin ei välttämättä erota. Yllättävän kauaksi ehti taaskin juokseen. Tuntuu, että mä olisin ollut ihan tässä vieressä, rakennusten vieressä, mutta ei. Se on tässä pikkasen verran vaarallista. Eikö se ole skeleton? Onko se yhteen tank? Joo, en mä vielä noita tarvi. Titaania puuttuu, jos haluaa vielä jatkaa. Joo, eli titaania ja onks toinen on ironia? Ei, laatikko. Ironi pois ainakin. Ei, laatikko on oikealla puolella. Blueprinttiä. Okei. Jaha, meillä on toi vesi vähissä. Sen ei ole mikään ongelma. Tuollakin näkyy jäätä, niin se voi sulattaa käytännössä. Laitetaan siihen toi
laatikko ja sinne kaikki turha. Laitetaan sinne vaikka pöytä. Mitä se? En tiedä, tuliko joku mukaan ilmoitus. Terraformation screen. Ahas, virta meni. Blueprints. Katsotaas, palautetaan virta ensin. Todennäköisesti meni liikaa ironia noihin. Terraformation. Juu, kaikki ironi meni. Joo, mutta siinä näkee sitten, että miten terraformaatio, ei kun vitsi. Ehkä voi sanoa vain, että maan kaltaistaminen etenee. Joo, meillä on vesi vähissä, joten onko täällä valmis? Vesipullo on. Ja avaruusruokaa on. Ja sit, ei kun me asettiin ironia. Mä en tiedä millainen se Subnautica on, mutta... mutta se voisi olla... Se on ainakin siis ihan valmis peli ja ilmeisesti todella hyvä. Mä oon vaan nähnyt sitä pari videoa, kun joku on pelannut. Vähän alkuunsa kattonut. Ja se on tosiaan sellainen, että en mä halua nähdä enempää, koska se spoilaisi sitä todennäköisesti. Tämmöisissä peleissä on tärkeää se, että ei oikeastaan katso etukäteen mitään, vaan oppii siinä ihan... ihan vaan kun itse pelailee. Ja toi... Hitsi happimittari, se on kyllä niinku semmonen, että... Et sitä... Ei meinaa muistaa pitää silmällä. Minkä mä rakensin? Blueprints. Okei. Okay. Mut pitäis rakentaa... Eli silikoonia tarvis löytää 2. Onko... Juu, 2 vaan. No niin, ja tuolla tuli Oxygen Tank T2. Noita blueprinttejä tulee niin kuin samalla kun tämä maan kaltaistaminen etenee, aina kun pääsee tiettyyn pykälään, niin sieltä tulee uusia noita apuvälineitä. Ei, otetaas. Otetaan jäätäkin vähän mukaan, kun vesipullot on loppu. Vesipullo. Sitten laitetaan lisänäyttöjä. Hetkinen. Niin toi yksi on seinällä. Okei. No siihen mahtuu 3 näyttö vielä. Eli tässä nähdään meidän energian käyttö ja tuotanto. Hyvältä näyttää. Tosin näitä törpäineitä. Tuulivoimaloita voi rakentaa ihan loputtomasti, kun siinä on yksi ironi vaan. Mut se tuottaakin myös todella vähän sähköä. Mitäs meillä on sitten tavoitteena hiitteri tehdä ja vegetube? Eli jäätä ja magneesiumia. Tuolla näkyis... Eiks toi on magneesiumia? Jep. Mitähän se akility
jetpack vai mikä se oli, niin mitähän se tarvii? Eli täällä oli se Seed Lirma. Se pitää työntää tähän koneeseen. Noin. Ja nyt tosta näkee, että se alkoi tuottaa happea tälle planeetalle. Todella vähän. Mutta siinähän se näkyy se eteneminen. Sitten meidän pitäisi tehdä heater T1. Mut se vaatii iridiumia. Jota on varmaan aika kaukana. Kun. Ainakaan silloin kun mä pelasin testipeliä tätä, niin mä en löytänyt sitä mistään niin kuin sillain niin kuin maasta. Aha, tää vaatii fabrikkia. Ja tää vaatii magnesiumia. Joo. No fabriikkiakaan ei ole missään meillä. Oho, täällä on pimeä. Onko meillä... Ei vitsi, tarvitaan magnesiumia. Kaikki tarvii nyt magnesiumia. Se oli ton näköistä. Tossa. Okei, onko tää vähän... Pukine? Ei silikonia. Tämä on vielä kummallista. Aina niin kun menee pasesta poispäin, niin se tuntuu, että on kävely vaan pikkumatka. Niin, ja tässä oli sitten, hetkinen, se juttu, että, eiku niin, oxygen tank, juu. Joo, eiku mä mietin, että ollaan backpackia upgradeaamassa, mutta ei ollutkaan. Se on, kun se joutuu ottaa pois selästä ja sitten upgradeaan, niin jos ottaa backpackin, niin tää inventori tietysti pienenee ja sieltä lentää tavarat lattialle. Mut joo. Joo, ja täältä näkyy edistyminen. Eli... Joo. Eli nämä on ne, mitkä unlockkaantuu Terraformation indeksillä. Indoor ladder heater, oxygen tank. PPQ, PPT. Okei, mä en tiedä näistä yksiköistä paljonka. Vegetube 2, screen progress. Ai tuon tommonenkin. Eli no backpack 2 ja solar paneelit. Tää on itse asiassa se hyödyllisimmät, mitä näyttäisi alkuunsa oleva. Tietysti nääkin, tää nopeuttaa peliä. Mut joo, katsotaas. Saa titaania. Mä luulen, että jos heittää vaan noita poria hirveesti alkuunsa, niin saadaan nopeutettua tuota Terraformation indeksiä. Sillä ei edes pikkasen. No nyt löytyy kyllä ironia. Ai niin, tää on tää laatikko. Ei vieläkään saa tyhjennettyä sitä. T1.
Tehdään yksi moduuli lisää. Niinku näitä piti rakentaa, juu. Titaani loppu heti. Vegetube, meillä ei oo yhtään siementä. Eikö se yksi ollut? Pleistisinna Food Grower. Tää on erilainen siemen, sitä ei voi käyttää. Eli titaania pitää etsiä. Mä en tiedä kuinka pitkälle tää demo jatkuu, mutta tää on ilmeisesti suhteellisen antelias demo. Sillä lailla, että voi pelata tuntikausia kuulemma. Jaha. Mikä siellä tuli äsken? Tommonen vastaan. Jaas, hydration level. Ja itse asiassa ruoka. Tankataan vähän molempia. Noin. Sitten jäätä, eiku niin. Titaania. Koska eihän me nyt olla... Tarvis löytää tosiaan oikeanlaisia siemeniä. Tietysti voisi rakentaa valmiiksi sen tuben sinne. Mut se veisi varmaan turhaan sähköisiä, vaikka se ei ole käytössä. En ole ihan varma. Tääkin on, että meitä voi varmaan rakentaa ihan minne haluaa. Ja ne toimii aina. Että ole sähköverkolla jo mitään rajoja. Niin, me saatiin backpack. Tai siis se pitää rakentaa vielä, mutta nyt se voi rakentaa. Mä otan nyt vaan random aineita tosta, kun pitää kohta juosta paseen takaisin. Otetaan sekin mukaan. Mä en tiedä, mitä se backpack vaatii. Niin. Se on... Aa, kaikki aineet löytyy. Mun nyt tulee tää... Noin. Eli... Onko se... Säilyy oikeet aineet? No niin. Kaikki mukana. Joo, se kuluttaa energiaa, mutta aivan sama kuin energia on oikeastaan ilmasta tässä. Kun se maksaa tällä hetkellä yhden ironin vaan. Että ei kun... Kaksi... Ei kun miten se mahtoi olla? No kuitenkin. Titaania. Sitten seuraavaksi tehdä toi exoskeletoni, ettei lopu equipmentilla näköjään. Oho. Oliko täällä? Noin, se on tyhjennetty. Exo. Noin. Me saatiin toinen equipment rivi. Joo, turbiini oli vaan yksi iron. Ai niin, ikkuna sai. Yeah. Ikkunansa kiittoi näyttö. No, ei se mitään. Joo, eli etitään varmaan... Titaania lisää, eiks vaan?
Tai oikeastaan meidän pitäisi tietää se iridiumi, mutta... Mut. Mä luulen, että pitää mennä tonne. Missä on noi? Ja se on kaukana. Nyt saadaan rakennettua nää mikrochipit. Ei nyt voi purkaa esineitä ja... Sit on lamppu. Jei. Okei. Kai sitä avaruusruokaa pitää ottaa mukaan, jos... Hetkinen. Titaania, silikoonia. Vähän kaikkea. Toi on silikoonia. Sitten tarvitaan ironia. Titaniumia. Ironia. Onko meillä 2, 1, 2? Onks toi? Juu, vielä yksi titaniumi. Jaa, miksei yksi ironikin. Tosiaan mä en tosta iridiumista tiedä. Kun sit ei näy missään, että... mä olettaisin, että tuolla on jossain paikkoja, josta voi purkaa sitä tai jotain. Noin. Se on vaan niin harmi, kun mä rakensin nyt pasen tähän, että... Mut eiköhän tänne palata. Mä en tiedä, kuinka iso tää maailma edes on tässä. Ja onkohan tää maailma... aina samanlainen? Hei, laatikko. Joo, avaruusruokaa. Ironia, kyllä kiitos. No, otetaan vähän kaikkea. Joo, noilla pystytään rakentamaan tonne eteenpäin minipase. No se ei näy paljon mitään. Jos ei täältä löydy jotain purettavaa, niin kyllä on ihme. Okei, eikö tätä pysty pyörittämään millään tavalla? No. Ja happea täynnä. Tää on pikkasen helppoa. Et voi aina tehdä tämmösen tukikohdan. Meillä loppu ironi. No, mut käydään täällä. Ja saataisiin se iridiumi jostain. Oho. Laatikko. Alumiinia. Superalloy. Fabric. Okei. Okay. Breaks. Onks täällä... Ei täällä muuta purettavaa oo. Heater. Microchip. Reconstruct. Ja... Okei. Okay. Aina kun purkaa, niin...
saa näköjään kaikki materiaalit takaisin varmaan, mitä siihen menee. Ihan hyvä. Ai niin, miksi mä käytän juoksunappia? Heater. Ai niin, se pitää rakentaa sisätiloihin. Mm-hmm. Mutta se lämmittää planeettaa siitä. Olettaen, että olisi sähköä tarpeeksi. No. No niin. Tarvii vettä. Eli nyt meillä on vaan, että reach blue sky. Tavoitteissa, niin jo craft stationi muuten on vähän niin kuin pakko olla. Joo. Ja meillä on blueprint stationia täällä, joten täytyy varmaan rakentaa semmonenkin. Solarpaneel. Nää tuottaa varmaan aika paljon enemmän energiaa. 6.5. 1.2. Ne vaatii enemmän materiaaleja, mutta oikein hyvä. Joo. Eli, katsotaas. Agility Bootsit, ehkä jos löytyy fabrikkia lisää. Ja sitten... Joo, se on uutta vaan. Mut joo, tässä päästiin aika hyvin... terraformailun makuun. Katsotaan... Kyllä mä tästä nyt varmaan toisen jaksonkin teen. Mutta tää on vähän sellainen, että mä luulen, että tää menee kohta semmoiseksi grindaamiseksi, että kun etsii tuolta kaikkia materiaalia ja yrittää vaan kasata vähän sitä sun tätä. Ja mä en tiedä, missä demon nää aikaraja tulee vastaan vai oliko se Terraformation Index raja vai mikä se oli. Mä en tiedä, koska sekään päättyy, mutta joo. Mut jatketaan tänne vielä jossain vaiheessa. Lisää. Ehkä paremmalla äänellä, eikä tällä aamusta. Mut joo, hei. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.